Tuossa tuli mieleen, kun niitä satelliittia vasta otettiin, olikohan vuosi 21 vuotta sitten, vuosi 92, sitä paikkeilla oli, niin satelliittilähetyksiä otettiin vastaan. Ja 92 ja 94. Siinä välillä oli niin sääsatelliittia siis. Oli se radio oli pihalla ja sitä pyöritettiin ja nauhoitettiin. Kyllä kuunneltiin jo silloin. Noista mulla on tuo sääsatelliitti vastaan. No joo, kyllä niin joo. Joskus siitä olikin juttua aikoina. Niitä kuvia,